Hyvää huomenta. Just herättiin tässä 10 paikkeilla ja nyt pitäis käydä suihkussa ja safkata jotakin. Lähteä sitten parin tunnin päästä Ouluhallia kohti. Vielä on vähän väsyneet fiilikset, mutta... Joo, ei mitään. Kato! Vittu millä formilla! On. Ai saatana. Sitten Jammu seuraa. Jammu sitä näyttää teille, miten tää homma hoidetaan. Mistä mä heitän? Ei oo rangen. Ei oo rangen niin paljon. Testo. Onni, tuleeks meininki? Joo. Onni omalla Volvolla liikkeelle. Juu. Ei sun hovikuski. Tervetuloa. Hovikuski. Joo, tervetuloa. Sulla oli tosiaan avaimia. Joo, ne. Lähetään Ouluhallia kohti. Mikä Juu. meininki? Juu. Saaras. Juu. Kuski. Kyllä tästä illasta tulee meininki. Tästä tulee hullu. Juu. Voi vittu. On massiivinen. Mitä? Massiivinen. Mitä sanoit? Massiivinen. Voi vittu. 70. Vähän mehua vielä. Pikku mehu. Sitten mennään valmistelemaan. Ja tässä vaiheessa pitää kiittää meidän tietojen yhteistyökumppania Caprisania mahdollisuudesta siitä, että antaa meille mehua, mitä voidaan jakaa ihmisille. Joona itse kiitos paljon. Kyllä. Robot, sulla on kaksi huonetta. Lukisin Chainis. Joo, ja Tarja sanoo, että se on varmaan. Ei meidän pakko päästä sinne hotelliin. Vittu on iso. Ollaan kohta. Mikä fiilikset? On vitu iso. Ei saatu. Voi veljet. Tulee iso ilta. No niin, pikku paineitten purku tähän. Miten pitkälle hyppäät? Katsotaan. Anna. Pistäkää se lähtee. Anna mennä. Vitun testo. Ota. Vitun kova. Ihan tukkoa. Ai että, Järvinen pitkästä aikaa. Ai joo. että, kaikki hyvin. Joo, Mahtavaa. kaikki hyvin, Tänään iso päivä. Onni. Osuta vaan. No, mitä on mietteitä illan keikasta? No, siis... Mä nyt vasta pikkuhiljaa hahmottaa, että en oo oikein ollut vastaavissa tapahtumissa ennen. Et suurimpia tähän mennessä ja hienoimpia niin Juukka Oostat ja näitä, mahtavat fiilikset. Joo. Jännittääkö? Niinkö, että on turha jännittää, kun siihen ei oo mitään pätevää syytä. Se menee tosi hyvin. Niin siinä se menee menemällä. Jep. Mä uskon. Käytiin eilen tsekkaa tää niinku paikka päivällä, että niinkö... Vasta niinkö hahmoteltiin täällä niinkö... Sulla on toi takki, ota tää kuvaaja. Mr. Cameraman. Millä fiiliksillä? Jännittää, väsyttää, puolitoista tuntia. Kerro kameralle, miten vitu iso tää mesta on, sitten tästä vaan verrat. Ekojen verhojen jälkeen siitä tulee vähän isompi. Ja vikojen verhojen jälkeen siitä tulee vielä isompi. Vikojen verhojen jälkeen tulee vittu iso. Täysin. Täysin. No 6 keijoa mahtuu yhteen. Joo. Ja Jamal vetää. Tulee testokeikka. Ikiliikkuja. Ikiliikkuja. Hei, ikiliikkuja droppaa 2.40 perjantaina. Vatsaa, kaikki kuuntelee. Kaikki menee kuuntelemaan heti paikalla. Morjesta. Morjesta.
Moro. Morjens. Totse. Järvinen. Passe jo leimaa, bro. Ajai suoraan vaan. Melkein järkevi. Mun takana näkyy tuolla on niinku etuovi ja se on aika täynnä. Ennen 4 tuntia ennen keikkaa ei tullut porukka venaamaan. Tuossa oli 20 ihmistä vielä jo 3 tuntia sitten. Täällä ollaan painettu pitkää päivää. Täällä lava rakentuu siellä hyvin ja on Antto Häkkistä, on kaiken näköistä. Siis tää ilta tulee olemaan Unityworksin suurin, tää tulee olemaan Oulun suurin tapahtuma, tää tulee olemaan Suomen suurin nuorisotapahtuma ja tästä puhutaan vielä Iltalehdessä. Ja mietin missä vitussa on aamulla jo lävä matkaan. Enkä päästä olla sua edes matkaan. Roin vieressä kiisaa kilpaa liikaa. No niin, nyt lähtiin safkaamaan. Jama oli uskollisella ratsulla. Kyllä. Kyllä. Saattaa lahota kaupan pihaan ja voidaan myöhästyä soundcheckista. Käykö Prisma? Joku kaupan. Kun vähän yli reilun tunnin päästä on, ei kun vittu 2 tunnin päästä on Jamalin showtime. On siellä enemmän. Onko niin myöhään? Siihen on vielä 4 tuntia. Ei niin kerran fiilikset. Totta kai. Siis mitä fiilikset? Fiilikset. Fiilikset on semmoset, että jännittää hiukan, mutta mä oon aika hyvin purettua. Joo. Se jännittää vasta sitten pahita, kun pitäis mennä sinne lavalle. Ja Se lähteekin yhtä nopeita kuin sitten tulee. No joo, mulla on 7 minuutin slottia. Don't worry about it. Se menee 2 minuutissa 7 minuuttia. Joo, pikku safka tohon, niin hyvää tuloa. Hyvää tuloa. Keikasta. Pikku safka tohon väliin. Onni millä meisingillä. Eli voi veljet. Koht lähtee. Meikäläinen sai väärän pizza. Ja vittu väärä pizzakin tuli. Käydään morottaa siellä jengi. Mikä täällä on meininki? Mikä meisinki? Ihan jees. Tuliko vlogi? Tulee. Jos on tullut tämmönen sydämetön ihminen. Mä en näe niinku stressaa. My day. Joo. Te Fidi, ei jännitä. Ei ollenkaan. Fidi vaihtaa pleitä huuto. Minkä näköistä? Tuleeko hyvä? Erittäin kova. Joo, very good. Jonon pituutta. Mä en tiedä, haluatteko te nähdä tätä. Täältä kameralla. Mitä vittua? Mitä helvettiä? Napsahti. Ei ole vittua, ei ole mitä vittua, mitä hele, on mitä vittua, mitä helvettiä. Mietteitä kohta alkaa showtime. Tilanne on se, että silleen vähän tutisee polvet, mutta samaan aikaan tämähän on vaan this is what we do. Tää on isoin. Samaan aikaan tää on vaan se, mitä me tehdään. Tää on niinku walk in the park. Plus meillä on Suomen paras kuvaaja takana. Gettomassa itse asiassa for real. Ja siis niinku näkyy tuolla ulkona, siellä alkaa vaan jengi tulee enemmän ja enemmän. Viime klipissä, mitä mua on kuvattu, siellä oli ehkä 100 ihmistä, nyt siellä on ehkä 300 ihmistä. Tänne mestaan mahtuu 6000 ihmistä, eli ihan alkukannoissa. Vieläkin mennään, mutta paljon on porukkaa Ines. Ihan vitun pitkä jono. Kyllä. Ai. Lavat auki. Petja, millä fiiliksellä jengi tulee? Ihan vittu älytön, mitä tää tapahtuu. Jengi vaan juoksee. Ihan vitun fiiliksellä. Okei. Tervetuloa Unityworks Oulun pariin. Kiitos, että
testauksen Tuurneen tapahtumaan. Ja Ilkka Karttopulverilta vai tulla vaikka juontaa ensimmäisen artistin sisään. Vai hyvä? No niin, täällä ollaan Anton Häkkisen kanssa. Mitkä on fiilikset? Aivan mahtavat. Mahtavat fiilikset, hyvä. Tuntuuko siltä, että keikka menee hyvin? Tuntuu siltä, että ihmisiä ainakin näkyy tuolla niin paljon, että siinä se menee menemällä. Se on juurikin näin, juurikin näin. Mitä ootat eniten illalta? No, en mä tiedä. Oikeastaan sitä, että pääsee lavalle. Kyllä, kyllä. Että siinäpä se Kyllä. varmaan se tärkein. Että Yes. et sitä, että saa ihmisille tuoda ainakin sitä hypeä, että ollaan myös minä on paikalla. Kyllä, kyllä. Siisti nähdä, että niin paljon ihmisiä tietää meikäläistä. Kyllä, kyllä. Tsemppiä kovasti. Kiitos, joo. Ole hyvä. Ja aivan kuin ennen silloin nähdä sain. Hymys on ja lämpö katseen. Ei jäänyt enää aikaa. Nuoruuden ja meren kylmän kainalossa siellä hänet näin. Vaistosin oot enemmän kuin pelkkä ystäväin. Joo, ja unohtus on se, että 24.10. eli tämän saman viikon perjantaina tulee mun toinen biisi, nimeltä Ikiliikku, ja se kannattaa käydä tsekkaa. Se on Spotifysta, YouTubesta, ihan mistä vaan. Nimellä FXCKJML. Voi kiinnostaa! Joo, mitä vitun väliin? Voi kiinnostaa! Ei kiinnosta! Ei mitä vitun väliin? Mä sanoin, voi kiinnostaa! Joo, mitä vitun väliin? Morjesta, kuka meillä on täällä tänään? Saji. Mitä jätkä? Pelkkää hyvää. Keikkapäivä, yleisö on jengiä paikalla ihan helvetisti. Superhyvä fiilis. Kyllä. Mitä otat eniten tältä päivältä? Hyvää keikkaa, että pääsee esiintyä. Yes. Mitä jännittääkö ollenkaan? No. Ja sen näkee äijästä. Tätä on tehty ennenkin. Mahtavaa. Morjesta, kuka meillä on täällä tänään? Tässä on armas päivä. Päivä. Mitä ootat eniten illalta? Keikkaat, pääsee vetää pari tomaa biisiä, mitä tos nyt kerkee. Kyllä. Millä fiiliksillä? Helvetin hyvillä fiiliksillä. Kyllä, hyvin se menee. Kiitos. Yes, kiitos. Liian kiireinen, sano yksi sana, vielä se on viimeinen. Liian kiireinen, liian kiireinen, liian kiireinen. Kirjoita sale kohta on pinossa, mut jos kaikki menee oikein puhut isosta pinosta. Ikä pelkistä pinosta, vittu kilosta. Jos et sitä taju, niin paras ei pysy piilossa. Jana on unohtanut hengittää, eikä helvetissä ole sengissä. Ja mä toivon, että vielä hellittää. Kaunata unohata mua selviipää. Ja what up, Penkku? Ei mitään äijä. Kaikki hyvin, kaikki hyvin. Millä fiiliksillä? Ahistaa, pelottaa keikka. Niinku tosi paljon meidän on elämässä ollut näin sulle keikalta. Niinku tuhansia ihmisiä takana. Nyt vaan rennosti. Yeah. Ja mitä ootat eniten illalta? Hyvä keikka, että se menisi mahdollisimman hyvin, koska mua ahistaa ja pelottaa ihan vitun paljon. Tuolla on niin paljon porukkaa. Hyvin se menee. Ja toivon kanssa. Että antaa aikinen. Hei, yksi juttu. Kattokaa, Just Studios, mun siskon paita, mun siskon tekee paitoja Just Studios nimellä. Et käykää kattoo. Ja ottakaa aplodit, Tonni mun hypeä! Verta silmis, kun kaipaan tuota sinne. Mut minkä sinne, kun se virta vei mun ikuisuuden. Ehkä rauha rakkautta ilman muuta vaan. Mietin sua liikkeen peräs joka päivä unnolla. Kädet! En mä eikä osannutkaan, mut sua on vaikea unohtaa. Mun yhä palve onnistaa. Aina jaksassa mä menetään sun uudestaan. Vaikka yritin kaiken, mut siis se ei kyllä. Siellä takanakin! Eikä jaksa kun nostaa mut koskaan. Kun ootan mä tarvitsen sua lupaan aina.
kaikilla on puhelin. Mä näen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 60 puhelinta. Joo. Niin, voitteko te kaikki ottaa teidän puhelimen laittaa sen flashin päälle? Ihan kun kuvatteko te vai ette. Mutta tää biisi ei ala ennen kuin mä näen hirveän valomeren, tiiätsä täällä. Kaikki keppiperseet siellä takana, jotka seisoo siellä yksin. Nyt te kaikki ne flashit ylös. Nyt alkaa näyttää vähän paremmalta. Ja laulaa meistä! Väistät kaikki ongelmasi vaan. Mulle opi olemaan, opin olemaan, kun ite opetan, niin koittaa sua kokeilla. No niin, morjesta Jamal. What up? Millä fiiliksellä illan keikkaa? Aiemmin mua jännitti, mutta hyvillä fiiliksellä. Tuolla on hemmo paljon porukkaa tulos mukaan ja Kyllä. päästään tekemään. Vitusti porukkaa. Mitä ootatte eniten illalta? Omaa slottia tietenkin, mutta siis sen jälkeen Ares-tyylin levii kaikki totta kai kaikki hölli. Ja sitten ihan illasta tapahtuu vielä jotain mukavampaa. No totta kai ne jatkot on aina sen seuraava hommasta siinä, mutta mä nukuin viime yönä 1,5 tuntia, mä oon ollut 39 asteen kuumeessa tossa niinku, sanotaanko näitä 2 päivää sitten, niin Mennään. Tsemppiä. Jättää roikkuu. Yes. JML! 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 Yes, sairas. Mikä tän biisin nimi on? Tän nimi on Chilli. Otetaan Chilli. Turpakiin, missä noita tavana kesken halpa punamini ihan niinku kakarana. Kokossa sen lahdissa, vahti muu on torna kakavana. Lähdä kohden sulta käselle kun tava. Iskän niinku sanomalla, en mä kenen kirjata istun tähden sakaralla. Mä uskon jeeni, se ero muiden pakanalla. Ei mulla oo muukin pidä kädet olla pakanalla, jees. Mä otan aina iisisti. Taskussa Näin idea. Ja pari pisse, brodi, en mä keksi enää näitä sanoja. Alan turhautuu, kun se ei käsyytä mun janoa. Niin kuin Aladdin mä makan taivan matolla. Mä en ole lafra, halun olla isolla lavoilla. Et sä kirjoita biisin, en mä keksi sanoa. Et sä duunamassa, en mä keksi sanoa. Milloin sä droppaat, en mä keksi sanoa. Et sä ymmärrä, jäpä mä en keksi sanoa. Ja ketä meillä on täällä tänään? Double D, D-Dive. Mitä jätkä duuno? Ketä täällä on? Ja tässä on Smitty Boy. Aniko! Steady. Mä oon Vege. Braxton. DJ Cherry. Ketä? Nimi? Iida, moro. Roffa, moro. Morjesta kaikille. Mikä fiilis tältä päivältä? Vitu sairas, tää huolella porukkaa. Ihan vitusti jengiä. Mikä jännittää tänään eniten? No se, että jääkö tänne Areksille enää yhtään kuuntelijoita, kun me lähdetään vittuun täältä. Saa nähdä. No ei oikeesti, silleen se olisi. Vitu hullusti jengiä täällä. Mitä otatte illalta eniten? No keikka mikä alkaa kohtaa, että ei kai siinä. Tsekkaillaan. Yes, tsemppii kaikille. Yes, kiitoksia. Kiitos. Tsemi. Thank. Pitäkää ääntä itellenne! Cherry on the beat, se on veitsi mulla miia se deikki. Kumppani kun veitsi kodasi, humalauta salasi. Mutta ei olla pokosi, kysyn eikä täällä dunkaro se on vapassa niin. Poro saamu teille, kun mä ulos. Let's go, se oli ehkä tasapeli, sovitaan. Sovitaan.
Juoksu 0-100 sekunnin, sit se näyttää, et mulla on kiire. Kesä varattu muille sisällä, sisältäin. En oo ilkeä, ennen pelkäsi kameroit. Nyt ota pelkästään ilokuvia. Tee mun kaikki rahat musat. Ja käy hakesin kilokuvin. Heti kuuluu vaalipuheet. Näin on nähnyt enää uri. Halus saada biisei radioon, mut ei ootteko te valmiina? Tehnyt musaa pilut ja massit. Se on mulle ollut easy. Jos se ei oo sulle eikä What's up, kuka meillä on täällä tänään? What's good, man? What's good? Don't worry, don't worry. Mitä ootat eniten illalta? Mitä sanoit? Mitä ootat eniten illalta? Veli, shutdown. Shini räjähtää tänään, bro. Jengi menee tyhmäksi, ne ei tiedä, että sä oot täällä. Tyhmäksi, bro. Jengi edes tiedä, bro. Jengi ei tiedä, että Doveri on täällä. Mitä fiiliksi? Mä oon vittu haipea, rehellisesti. Vittu haipea. Täällä on paljon ihmisiä tälleen, bro. Shini näyttää hyvältä. Joo. Ei jännitä yhtään. Ei vittus, bro. Mä en oo jännittäjä, ei, bro. Hyvä konfidenssi. Ai. Hana saatana, hana. Mitä vittu sua selipaati? Backwoods, mä oon emiraatis. Mulla on 3 grammaa mun bäkkeris. Flippaan niinku mä oon Jonis Bäkkeris. Ja mä svippaan koteen. Mä teen vaan tonne mun läppäris. Joo. Nyt mulla pussaa maalisi ketään esiin. Ei niin vaan. Broskin laitosit kokseen ilman sun tinkiin. Nyt mulla popani mun vaan frendi. Vittu sua seripanis. No eri värisi ku terkoli. Oot telegramissa. Mitä vittu sua seripanis. Tota kutsutaan booby trap. Siis sua se kävi vessaan se pessu sun booty crap. Mä haluun booty bag. Mä taivaan selän, hiisrinää. Silloin sun ystävät katseen. Suoraan kohtaa taanne paslee. Ja Oulu, go! Mitä vittu eri välissä kun teletapit. Tästä päällä mua telegramissa. Yes. What's up, kuka meillä on täällä tänään? Levi. Millä fiiliksellä tänään keikalle? Hyvillä fiiliksillä. Mahtavaa. Mitä ootat illalta eniten? Mun keikkaa rehellisesti. Sitä odotellessa. Yes. Et jännitä yhtään? Hauskaa. Yes. Mahtavaa. Konfidenssi näkyy läpi. Tsemppi. Thanks. Kiitos, bye bye.
vittu iso ääntä! Meni. Oli vaan oli mun se meni levi. Pelasit peleen, nyt mä pelaan ja kovempaa peliä. Tämä solatina ja se nimi Katarina Luksus. Tämä punna pois, ei se rakkaa Palestina. Sopa frikili, me niina poika kulana. Valvina pidä pilos, sitä muuten kenenkään. Se katsot oma pelissä, et näkyy pelkä klitoris sieltä. Joo! Mut ennen sitä, ha? Let's go! Tosta tykkää! Tää tehtiin meininki. Jäämme kovastaan, jos on näin olestunti. Kantaa with a real one, baby, bitch, pahoillutti. Onko sulla miettiä jotain sanottavaa meille? Meiltä suuret rakkauden osoitukset teille ja Ares, ota lava haltuun, kiitos! Joka kaupungissa läpittikö talo? Aina elämää. Nyt me kaikki haloo. Joka kaupungissa. Nyt me kaikki haloo. Joka kaupungissa. Tänään joka Oulussa. Aina elämää. Nyt me kaikki haloo. Meillä on tällä hetkellä artisti, joka tulee voittamaan monia Emma ja Emma Gallassa tänä vuonna ja tulee olemaan edelleen Suomen kovimpia nimiä, on jo nyt Suomen kovimpia nimiä ja tulee olemaan aina Suomen kovimpia nimiä. Hän on Ares. Hän tietää mitä tulee ja mikä menee. Tämä on Unity Works!
Ja kaiken tän jälkeen mä voin saada mitä muuta kun vittu onneks! Kaikki nämä ulkomuotivat onneks. Väli mä en tiedä, niin sano onneks. Ilman onneks, ja niin sano onneks. Jos sä tuli oasi, vanhaksi. Voit sä olla, niin se kotiin. Ei se kaiken mistä me muut varoitiin. Voit sä olla, anna olla. Säkeistä taas ainoa. Kuljettiin painoa. Se sopi sun päälle kun minä. En oo tuntenut sellaista ikinä. Minä tullut vie aikaa. Niin sanot et sä vielä mun ainoa. Se oli sun äänen välinä. En oo tuntenut sellaista ikinä. Mun sydän pätee. Et yksin jää. Et yksin jää. Voi kaikki romakaa. Joka viikon kokee. Mä lupaan ollakaan. Ketään. Mistä? Mä en oo sulle katkera mistään. Vaikka tiedä, ei minä halua vaan pelias ostaa. Saa minä vaan kun katseen nostaa. Vaikea rakkaus. Keikka loppu. Sitten ollaan parhaassa hommassa. Siivotaan roskia. Heittäkää MP roskaajille. Vittu. Heittäkää jätkät MP roskaajille. MP roskaajille, sanokaa suorat sanat. Fuck you. Yeah. Roskat roskiin. Pikku fiilikset tähän väliin. Vitun hyvät. Väsyttää. Tekee mieli maistaa kiellettyä omenaa ja juoda alkoholia nuorisotapahtumassa. Mutta täällä on myös siis ihmiset juonut alkoholia, joka ei sit taas oo sille. Alaikäiset ovat juoneet alkoholia päihteettömässä tapahtumassa, joka ei ole hyväksyttävää ja siitä haluamme sanoa, että älkää. Ei sitä voi sanoa muuta. Miksi joisit? Tämä on ilmaistapahtuma ja tämä on päihteetön tapahtuma. Tämä oli ilmainen sen takia, että täällä ei ole päihdemyyntiä ja tämä oli päihteetön sen takia, että tämä on nuorisotapahtuma ja tämä oli nuorisotapahtuma sen takia, että tämä oli suunnattu alaikäisille. Joten silleen, miksi sinä juot alaikäisten tapahtumassa, älä tee niin. Kiitos. Syyttää vittu hirveen näläkää sieltä niin. Perkele! Ollaan vittu keräämässä. Kenen hiukset? Kuka leikkasi hiuksia lavalla? Eli siis yleensä. Näytä. Tuo sen sinulle. Mikä toi on? Ei kameraa, jos jengi löytää, niin ikävistä penkkiä. Äijä aiko säilyttää? En mä sale. Ei, mutta kenen hiukset? Se oli mun. Kato. Onko se sun? Ai vittu, ne oli sun hiukset. Vittu tää näyttää varmaan. Vähän eri sävy, mutta tiedätkö kun ne on ollut aikaisemmin? Joo, tiedätkö niinku tallottuja. Joo. Mulla vähän tiedätkö kaikki hiekkaa ja öljyä ja muuta. Juonko nälkä? Ihan vitun nälkä. Ihan vitun nälkä. Hei kato, iPhone 16 kunnolla. iPhone 17 mulla. What? 7! Tää puhuu puolestaan. Te järkkää. Mikä meininki? Tapahtuma on nyt ohi. Parempi kuin hyvä. On rattosa, on valmis, on iltane, on aamune. Kyllä siis tämä oli menestys. Tässä nyt juuri jahtaamme Gettojarista suoraan B&B:lle syömään, juomaan ja nukkumaan. Joonas, sensuroippa tää seura, mutta onko sulla sitä taskumattia? Annappa tänne. Totta kai. Aivan vitun kova.